Where are you from? Mistä olet kotoisin? I'm from London. Olen Lontoosta. Where are you staying? Missä sinä asut? I'm staying at the hotel. Asun hotellissa. What is your nationality? Mikä on kansallisuutesi? I'm Turkish. Olen turkkilainen. I'm coming from Istanbul. Olen tulossa Istanbulista. What's your job? Mikä on työsi? I'm a teacher. Olen opettaja. Where are you going? Minne olet menossa? I'm going to the hotel. Menen hotelliin. What are you doing? Mitä sinä teet? I'm working in a hospital. Olen töissä sairaalassa. When were you born? Milloin synnyit? I was born in 1992. Olen syntynyt vuonna 1992. Where were you born? Missä synnyit? I was born in Istanbul. Olen syntynyt Istanbulissa. How old are you? Kuinka vanha olet? I'm 32 years old. Olen 32-vuotias. Where are they from? Mistä he ovat kotoisin? They are from England. He ovat kotoisin Englannista. Does your mother have a car? Onko äidilläsi autoa? No, she doesn't. Ei, hän ei. Is there a restaurant near here? Onko täällä ravintolaa lähellä? Yes, there is one across the street. Kyllä, kadun toisella puolella on yksi. Does he like fish? Pitääkö hän kalasta? Yes, he does. Kyllä hän tekee. When is your birthday? Milloin on syntymäpäiväsi? My birthday is on March 1st. Syntymäpäiväni on 1. maaliskuuta. What is your favorite food? Mikä on lempiruokasi? My favorite food is pizza. Lempiruokani on pizza. Are you single or married? Oletko sinkku vai naimisissa? I am married. Olen naimisissa. Are you single? Oletko sinkku? Yes, I'm single. Kyllä, olen sinkku. Do you have a boyfriend? Onko sinulla poikaystävää? Yes, I have a boyfriend. Kyllä, minulla on poikaystävä. Do you have any brother or sisters? Onko sinulla veljiä tai siskoja? I have 2 brothers. Minulla on 2 veljeä. Do you have children? Onko sinulla lapsia? I don't have any children. Minulla ei ole yhtään lasta. What is your wife name? Mikä on vaimosi nimi? My wife's name is Melly. Vaimoni nimi on Meli. What are your hobbies? Mitä harrastat? My hobbies are playing game. Harrastukseni ovat pelien pelaaminen. Can you speak English? Osaatko puhua englantia? Yes, I can speak English. Kyllä, osaan puhua englantia. Hei kiitos.